Huomenta. Tietääpä tämmöinen lehdistökatsaus. Tämmöinen lehti kuin Keskisuomalainen. Yksi uskonveli toi eilen ja lähetti jo aikaisemmin tästä viestin, kun oli törmännyt tuolla Jyväskylän seudulla tämmöiseen lehteen kuin Keskisuomalainen. Ja siellä tämmöinen juttu, että saatanan temppeli tuli Jyväskylään valistuksen asialla. Ja tässähän tässä on jutussa tämmöisiä asioita, että niin kuin, he ei usko omasta mielestään ollenkaan niin kuin mihinkään yliluonnolliseen saatanaan tai he ei usko mihinkään henkimaailmaa ollenkaan, vaan tämä on vain tämmöinen uskonnollinen liike. Mutta kuitenkin tämä TSTF lahjoittui eduskuntavaalien yhteydessä SETA ry:lle 6,66 euroa jokaisesta kansanedustaja Päivi Räsäsen homo- ja transfobisesta kommentista 2 kuukauden ajalta. Tämä on tosi iso juttu, melkein koko aukeaman kokoinen juttu kristillisessä maassa. Ollaan me melko pitkällä. Joskus noin 30 vuotta sitten, 25 vuotta sitten suurin piirtein, niin mä tein Raahessa paljon katuevankeliointityötä ja silloin saatanan palvonta oli oikein suosittua, se oli ihan muoti-ilmiö. Siellä kun me oltiin nuorten kanssa evankelioimassa, keskustelemassa Jeesuksesta niin, ja laulamassa kadulla, niin siellä samalla tavalla kulki saatanan palvojat, mustat kaavut päällä ja ristit pää alaspäin kuvattuna tässä rinnassa ja huput päässä niin kuin joku Ku Klux Klaani. Ja heitä oli 20-30kin joskus ja heillä oli johtajana pattijoita semmoinen isokokoinen nainen, jota sanottiin, että hän oli tämän saatanan palvojien seurakunnan noita. Kukaan ei uskaltanut lähestyä häntä, paitsi minä tietenkin menin ja saarnasin Jeesuksesta evankelimia. Se oli hyvin julkista, hyvin muodikasta ja kunnes tapahtui semmoisia pari hyvin ikävää tapausta, kun Etelä-Suomessa jossakin niin tekivät tämmöiset saatananpalvojat, tekivät tämmöisen rituaalipalottelumurhan ja oliko siinä 3 nuorta. Ja myös Raahessa tapahtui semmoinen hyvin ikävä tapaus. Ja ne katosi niin kuin maan alle sitten näiden tapauksien myötä. Mutta mä muistan, kun se saatanan palvojien noita, se sanoi minulle, että kuule Veikko, että me tulemme opiskelemaan papeiksi ja evankelistoiksi. Ja me tulemme soluttautumaan seurakuntien sisälle. Ja me tulemme hajottamaan seurakunnat sisältä päin. Ja nyt on hirveän helppo nähdä, että se on toteutunut hyvin pitkälle. Se on sekä vapaiden suuntien sisällä, on semmoisia saarnamiehiä ja nyt jo pastoreiksi itsensä korottaneita naisia, joka on Raamatun vastasta, vanhemmisto on samaten. Ja on helluntaipiireissäkin jo helluntaikirkon puolella jo semmoisia piirteitä, että hyväksytään kaikki, että sukupuolten moninaisuus, vaikka Raamatusta hyvin selkeästi nähdään, että ei ole olemassa kuin miehiä, naisia, tyttöjä ja poikia. Ja luterilaisen kirkon puolella vielä räikeämmästi on tällä hetkellä tämä tilanne. Mutta sitten tietenkin toisaalta joka puolella palaa tulia, on uskovaisia sekä luterilaisella puolella, helluntalaisella puolella, lestadiolaisuudessa. Joka paikassa on semmoisia uskovaisia, jotka pitää kiinni terveestä Raamatun opetuksesta. Mutta tämä, että tämmöinen saatanan kirkko tulee Suomeen ja siitä tehdään näin valtava iso ikään kuin mainosjuttu. Sen nimi on The Satanic Temple. Ja ne sanoo, että niin kuin että ihmiset, kun ne oli torilla jossakin tapahtumassa, se oli erittäin onnistunut tapahtuma kaikin puolin. Siellä tuli ihmeen paljon porukkaa juttelemaan, että he ovat olleet TSTN faneja pitkän aikaa. Osa ei tiennyt, että toimimme nykyään Suomessa, kertoo Kojua pitämässä ollut Obsidian.
Eli ne on ikään kuin levittämässä sitä sanomaa. Ja se, mikä mua häiritsee hirveästi, niin uskovaiset suurin osa. Meidän seurakunnassa onneksi Sievi helluntai seurakunnassa on hyvin aktiivista väkiä, mutta suurin osa on nakannut kinttaat lattiaan, menneet suolakuoppiin, piilottaneet sanomansa Jeesuksesta. Eivät välitä siitä, vaikka Jeesus sanoi, että menkää kaikkien maailman saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Niin suurin osa niistä uskovaisista on niin kuin peittää sen sanomansa, joka meillä on se kaikista paras sanoma, kun Jeesus Kristus kuoli syntiemme puolesta Golgatan ristillä, vuodatti pyhän verensä meidän syntiemme tähden ja käski meidän lähteä liikkeelle. Mutta suurin osa näistä niin sanotuista uskovaisista, jotka kutsuvat itseänsä uskovaisiksi, eivät uskalla edes todistaa. Heillä on uskonsa piilottamisen armolahja. Se täytyy olla hyvä, joku rautaruukillakin kerran, kun ne sanoo mulle siellä ne työmiehet, että miten se voi, Veikko, sitten olla totta, että täällä ei ole ketään muuta uskovasta täällä meilläkään täällä terässulatalolla kuin sinä ainoastaan. Mutta onhan se tuo nosturikuskikin. Onko se uskossa? Ei se ole ikään kertonut mitään. Niin olihan sillä semmoinen uskonsa piilottamisen armolahja, että miten 30 vuotta voi pitää elävän uskon salassa? Mie en ymmärrä. Sanokaa, jos mä oon väärässä. Mutta niin kuin, tämä kertoo siitä, tämä juttu koko ajan, että saatana ei ole todellinen, hän ei ole persoona. Tämä on vain uskomus, millä he uskoo, mutta kuitenkin he uhraa 6,66 euroa, joka on suoraan Raamatusta, joka on hyvin hengellinen. Niin kuitenkin he uhraa Seta ry:lle, joka ajaa nimenomaan kaikkia Raamatun vastaisia oppeja. Ja ne haluaa, niin kuin tässäkin kirjoituksessa koko ajan, että he haluaa niin kuin viedä kristinuskon valta-aseman. Ja sehän se saatanan saatanan tehtävä on. Täällä sanotaan, että vastaus niille, jotka ihmettelevät yhteyttä saatanaan, on syytä aloittaa siitä, että TST:n uskontoa edustaa ateistista satanismia. Eli siinä saatanaan ei uskota aitona henkiolentoja. Hahmon tärkeys uskonnolle tulee sen symbolisesta merkityksestä. Se edustaa uskonnollisten auktoriteettien vastustamista. Kristillisessä perinteessä on tulkittu, että saatana on Jumalan vastaan noussut Lucifer-enkeli, jonka Jumala karkoitti taivaasta. No nythän oli tämä kirjailija, joka juuri teki, tämä nuori kirjailija teki itsemurhan, masentui hirveästi ja taisteli kauheiden itsemurha-ajatusten kanssa ja lopulta teki itsemurhan. Hän oli juuri tämän satanismin edustaja, juuri tällaisen satanismin edustaja, jossa saatana ei ole niin kuin konkreettinen henkiolento. No saatanallehan sopii hirveän hyvin se, että koska Jeesus sanoi, että hän on valehtelija ja valheen isä, niin hän saa ansaan tämmöisetkin ihmiset, jotka luulee, että saatana, kun heille sanotaan, että tämä oppi on vain semmoinen, niin kuin, että saatana ei ole todellinen henkipersoona eikä langennut enkeli, vaan hän on vain sana. Mutta saatanallehan tämä sopii hirviä hyvin, koska hän on valehtelija ja valheen isä. Ennen sanottiin uskovaisten keskuudessa, että älä istu keskustelupöytään saatanan kanssa, että tuut varmasti häviämään. Hän on niin hyvä valehtelija. Älä ala keskustelemaan paholaisen kanssa. Tässä tapahtuu justiin se, että aletaan keskustelemaan paholaisen kanssa ja tuomaan semmoisia saatanallisia oppeja niin kuin ihmisten keskelle. Ja tämä minua niin kuin hirveästi ihmetyttää, että kristillisessä maassa, niin kuinka pitkällä me mennään? Ja milloinka ihmisillä aukeaa silmät siihen, että niin kuin Raamattu sanoo, että antikristus, eli saatana henki löytyy juuri ennen Jeesuksen paluuta konkreettisesti ja tulee tekemään ihmeitä, tunnustekoja, eksyttää, jos mahdollista, valitutkin ihmiset. Ja niin kuin tätä tapahtuu juuri tämmöisen niin kuin satanismin kautta. Ja se sanotaan, että ilmestyskirjassa, että ja se avasi suunsa Jumalaa pilkkaamaan niitä,
jotka taivaassa asuvat. Ja justiin täällä tämä, että huomiota herätti tämä, järjestö on saanut huomiota lahjoittamalla eduskuntavaalien yhteydessä Setalle 6,66 euroa jokaisesta kansanedustaja Päivi Räsäsen KD homo- ja transfobisesta kommenteista 2 kuukauden ajalta yhteensä 340 euroa. Elikkä he vastustavat nimenomaan kristillistä aatetta ja pilkkaavat kristillisiä ajatuksia ja uskovaisia. Ja tätä tulee saatana tekemään juuri ennen lopun aikaa. Se eksyttää, jos mahdollista, valitutkin ihmisen. Ja täällä on tämän, itse asiassa tämän satanistisen liikkeen perustaja on suoraan konkreettinen saatanan palvonta. Eli sen on perustanut alun perin tämmöinen kuin Anton LaVey. Ja se on ollut suoraa konkreettista saatanan palvontaa, jossa on ollut niin kuin ihan uhrimenot kaikki ja kaikki tämmöiset. Mutta hyvin pitkällä mennään ja pitemmälle mennään ja hyvin lähellä Jeesuksen takaisinpaluuta me ollaan. Ja ne haluaa niin kuin esimerkiksi Amerikassakin, ne haluaa sen saatanan niin kuin pässimpään sinne parlamenttitaloon eteen, että kristillisten symbolien viereen. Se kertoo, että kuinka pitkällä me ollaan. Ja tämä maailmallinen ja valtakunnallinen luopumus on aivan valtava. Eilen katsoin video Amerikassa, kun nuoret, semmoisia sanoisinko, että yläasteikäisiä noin 13-15-vuotiaita nuoria, niin he pilkkasivat Jumalaa siinä koulun pihalla ja polttivat. Kaikki nuoret repi palasiksi, näyttivät, että New Testament, ja polttivat julkisesti ne palasiksi ja polkivat maahan niin kuin pyhän Uuden testamentin evankeliumi. Se kertoo, kuinka syvällä pimeydessä me ollaan jo nyt ja minkälaisten henkivaltojen niin kuin kanssa me ollaan tekemisissä. Ja täältä tämmöisestä opetuksesta kaikki lähtee, niin kuin esimerkiksi kouluissa, täältä tulee tämän syvyydestä. Siellä on, niin kuin huomasitte, niin Setalle on lahjoitettu 6,66 euroa. Seta nimenomaan ajaa sitten näitä asioita kouluihin, näitä kieroutuneita seksuaalioppeja. Ja onko vaikea enää ymmärtää, että mistä se loppujen lopuksi tulee? Nämä sanovat, setalaiset sanovat, että he on niin kuin hyviä ja puhtaita, mutta kuitenkin he saa tämmöisiä lahjoituksia niin kuin suoraan paholaisen palvojilta. Ja nämä sitten, näiden juuri on Anton LaVey ja suoraan konkreettinen saatanan palvelu. Siinä teille aamuavaus. Aamen.